Hei, minä olen Kati. Me teemme Katjan kanssa, mikä tuolla kameran toisella puolella. Teemme teille tätä lisättyä todellisuutta. Tässä näette yhden esimerkin. Mutta oikeasti, siinä voi olla mitä tahansa, koska minä näen siinä tyhjän pöydän, mutta sinä näet sinne jotain ihmeellistä. Ja se ihmeellinen voisi olla jotain sellaista, mistä teidän asiakkaanne ovat kiinnostuneita. Jotain, mikä kasvattaa teidän brändinne arvoa ja saa semmoisen tarinan aikaiseksi, että tämä messuosastonne on niin täynnä väkeä, että hyvältä sinne mahtuu. Ja ainakin teidän myyjät pysyvät kiireisinä. Ota yhteyttä, ei jää videopuut. Keksitään jotain todella mielenkiintoista yhdessä. Me osataan se. Ja teillä on varmasti tarina, mikä kaipaa kertomista.